Kyyn siirrota. No se on automaatti toimii. Ui! Onko se vauva? Mitä? Onko se vauva? Joo. Kato, ei tapeta vaan siirrettä. Lähdetään viemään tuonne. Laitan vaan videota läheltä. Ei. No niin, kyyn siirtoja. Tässä tiedän, että on paljon lajikumppaneita ravintoon. Riittävän etäs, että ei tuu takaisin. Pääsen läpi tonne. Katsotaan lähteekö se. Tuu vaan lähemmäksi idän. Ei tää tee mene mitään. Sinnekö jäät asumaan? Mene vaan. Mene vaan. Ihan ota omaa aikas. Sinne. Sinne lähti hän. Hei hei!